täällä taas Dynamic Duo, Mulberry ja Örnberg. Ja ohjelma on Instro A Go Go. Ensi kertaa ohjelmaa kuuntelevat toivotamme myöskin sydämellisesti tervetulleeksi kanssamme 60-luvun popkulttuurin syövereihin. Kyllä vain, ja aloitetaan tunnarimme esittävän Jet Harrisin entisten bändikavereiden tuotoksella The Shadows ja heidän loistava kappaleensa Marok 7 vuodelta 1967. Näillä lähdetään. The Shadows ja Marok 7, ja jatkamme matkaa Lontoossa ja kuumalla 60-luvulla. Olemme käsitelleet ohjelmassa jo aikaisemminkin 60-luvun agenttiteemoja. Ja tulemme muuten käsittelemään jatkossakin. Damn right we will, ja sehän oli pyhä lupaus jo ensimmäisessä osassa. Kyllä. Ja nyt on kyseessä Danger Man, joka oli 60-luvun suosittu englantilainen TV-sarja, jossa ultra cool Patrick McCoohan esitti John Drake-nimistä salaista asiamiestä. Kyllä. Ja mielenkiintoista tässä oli se, että tämä oli tehty ennen James Bond-elokuvia. Liki pari vuotta ennen ensimmäistä Bondia tuli jo tämä TV-sarja. Ensimmäinen tuotantokausi tuli tosiaan, joo. Ja mielenkiintoinen anekdootti on, että 1964 sarjaa alettiin myös näyttää Yhdysvalloissa, mutta siellä nimi oli muutettu Secret Agent-muotoon. Ja teemakappaleeksi Johnny Riversin Secret Agent Man. Tässä kuitenkin asialla Bob Leaper orkestereinen vuonna 1964 ja tässä versiossa alkuperäistä brittitunnaria mukaillaan.
Se oli hyvä biisi ja tuo TV-sarjahan toimi innoittajana toimituksemme ehdottomalle suosikkisarjalle The Pursuedexille. Kyllä vain, ja jos puhumme veijareita ja pyhimistä ohjelmasta, niin tässä on aivan pakko alkaa rakentelemaan meidän ensimmäistä drinksia, joka on nimeltään Creole Scream. Ja tähän otamme tietenkin 4 senttiä valkoista rommia, 2 senttiä kuivaa vermuttia, hiukkasen angostuuraa ja vielä sentti grenadiivia. Nyt tuleekin tämä kinkkinen kysymys, 1 vai 2 olivilla? Mä jotenkin arvasin. Siis TV-sarjan ensimmäisessä jaksossahan Roseanne Moren ja Tony Curtisin esittämät päähenkilöt selvittivät tuota asiaa lopulta nyrkein. Joten on ehkä parempi, että jos sinä päätät olivien määrän ja minä kaivan tuon mainion sarjan mainion tunnuskappaleen täältä. Spot on. Siinä Persuaders TV-sarjan tunnuskappale ja Tony Curtis omaksui metodinäyttelijänä miljonääri-playboy Danny Wilden roolin ja pääsikin revittelemään komedianäyttelijän lahjoillaan. Hän oli saanut muun muassa jostain päähän pinttymän, että hänen roolihahmonsa Danny Wilde käyttää nahkahansikkaita ja jos muistat, niin erässä jaksossa hän jopa pesee kätensä ja silloin ne hanskat kädessä. Muistaa. Joo. Ja ainoa ongelma Mooren mukaan oli tämän Curtisin improvisoivassa tyylissä se, että muiden näyttelijöiden oli hemmetin vaikea seurata niitä ennalta sovittuja merkkejä ja semmoisia, että milloin tullaan mukaan että se oli haastavaa. Kyllä, ja Curtishan halusi itse tehdä myös kaikki stunttinsa, eikä Moore halunnut olla Jenkkiä tai Pekkaa pahempi, joten kaikki palkatut stuntit oli yleensä patsasteli vaan vieressä, kun taiteilijat tekivät hommia. Kyllä. Ja tosiaan Curtis vitsailikin myöhemmin erässä TV-sarjassa, että ennen kuin Mooresta tuli Sir Roger, niin tämä oli ollut Lady Roger, koska itse hän sanoi, että hän on opettanut sitten Moorelle kaikki tappelemiset ja autolla ajamiset, kuten miehet, mutta nämä ovat näitä. No näin. Mutta tosiaan Tony Curtisin rooli oli Danny Wilde ja sitten Roger Moore, hänen roolinimensä oli kokonaisuudessaan Brett Rupert George. Robert, Andrew, Sinclair, Marnokin 15 jaari. Joo, joku, en muistanut ihan tarkkaan joka kohtaa. Tietää. Joo, näin tietää. Mutta se oli siinäkin mielessä erikoinen sarja, että siihen satsattiin tosi paljon siihen aikaan, että yhden jakson budjetti oli huikeat 100 000 puntaa ja esimerkiksi kaikki ulkokohtaukset kuvattiin studiolavasteiden sisään autenttisissa kohteissa ympäri Eurooppaa ja se oli tosi niin kuin hämmentävää siihen aikaan, että TV-sarja tehtiin. Kyllä, ja joustavan budjetin takia sarjassa juotiin tyylikkäästi aina oikeaa champagnea. Ja tästä pääsemmekin loistavalla aasinsillalla
toimituksemme lempijuomaan, eli champagnea, monikäyttöisen sellaisen. Ja mikä muu juoma voisikaan seurata herrasmiestä läpi koko päivän, kun kuvittelee, että aamupalana mimosa, siitä kovan Rivieran-reissun jälkeen niin päivällä pikku drinksi, käy champagnea jälleen. Ja iltaan ei voi olla parempaa asetta kuin champagnea, kun herrasmies lähtyy kohta kauniimpaa sukupuolta. Joo, kyllä. Mutta eikö tämä nyt ole vähän liian lämmintä? Siis tuntuu olevan. Siis Winston Churchillkin sanoi, että champagne on parhaimmillaan, kun se on kylmää ja ilmaista. No kyllä, siis lämmin champagne on sama asia, kun kuuntelisin The Beatlesia ilman korvatulppia. Sä lainasit tuossa James Bondia Kultasormi-elokuvassa. Yes, indeed. Tämä on vaan osoitus siitä, että jopa Albert and Brock Holly porukalla sattui välillä kämmeä, sillä kirjassahan tuota lainia ei ollut ollenkaan. Ei. Mutta laitetaan tästä osoituksena The Beatlesia ja ihan vaan, että todistetaan, että myös itse James Bondikin saattoi olla väärässä. Kyllä. Jäämme availemaan pulloja oikean lämpöisinä. Kuunnelkaa te sillä aikaa The Beatlesia ja hieman Shadowsin maneereille irvailevaa Cry for the Shadow. Kyllä. Näillä juomilla olisi kyllä rikos, jos emme soittaisi seuraavaksi hieman ranskaista rautalankaa. Ja instrumentaalit olikin erittäin suosittuja Ranskassa. Suomalainen The Strangers keikkaili kesän 63 Rivieralla ja kertovat heidän esityksensä tehneen vaikutuksen jopa ranskalaisen levymonkuuli Eddie Parkleyn musiikkimakuun. Näin on. Mutta sanotaan, että hän tarjosi kuulema levytyssopimustakin heille, mutta Skandian Harry Orvonmaa ei antanut lupaa. Viisas mies. Viisas mies, mutta menee ja tiedä, miten nämä asiat sitten oikeasti meni. Mutta laitetaan nyt sitä ranskalaista twistiä, Le Fingers ja Le Chemin de la Joie. Santi.
Ja kun puhumme Ranskasta, niin eittämättä tulee tietenkin mieleen useat ranskalaiset elokuvat ja heidän elegantit elokuvatähdet. Alain Delon, Jean-Paul Belmondo, Brigitte Bardot, Catherine Deneuve. Kyllä, lista on loputon. Kyllä. Mutta jos taas puhumme ranskalaisesta naiskeuneudesta, niin Miss Kilpailussa esimerkiksi Miss World ja Miss Universussa ei ole voittomielimen tullut. Vain kerran molemmissa kilpailussa. Vuonna 1953 Mademoiselle Christina Martel voitti Miss Universum ja Mademoiselle Denise Perrier voitti Miss Maailman. Ja minä vuonna 1953, samana vuonna, oliko siis kyseessä tuomaripeliä? Ei. Siis toimituksemme on ottanut selvää asiasta ja kyllä se nyt vaan on sillä lailla, että ranskattaret olivat lyömättömiä tuona vuonna. Joo, tuo vuosi oli siis heidän. Ja myöhemmin molemmat neitoset ovat tietenkin olleet elokuvatähtiä ja malleja. Mutta Denisestä tietenkin täytyy ottaa se huomio, että hän oli myöskin mukana ei enempää eikä vähempää kuin James Bond-elokuvassa. James Bond ja Timatit ovat ikuisia. Aivan. Se oli se alkukohtaus, kun Bond kuristaa Mimmiä tämän uikkareilla ja tivaa arkkivihollisensa Blofeldin olinpaikkaa, eikö se ollut? Kyllä, elokuvahistorian huippuhetkiä. Ja tosiaan, niin jatketaanko tämän tietoiskun jälkeen niin ranskalaisella instrumentaalilla, mutta eri meiningillä nyt? Kyllä, valitsin tästä Le Fantômes ja Que ton cœur moi soit fidèle vuodelta 1963. Ja kun Ranskalla jatketaan, niin tietenkin ranskalainen keittiö ruoka tulee mieleen saman tien. Ja jos puhutaan champagneasta ruoasta, niin kyllähän champagne on siinäkin loistava, että sehän menee useilla aterioilla läpi koko menyyn. Kyllä, champagne on myös soiva lisä moneen ruokaan ja arkisesta härtsopastakin saa loistavan kevyen kuohkean, kun lisäämme soppaan tätä jaloa juomaa. Kyllä, mutta en kuitenkaan tuonut meille tänne härtsoppaa illan istujaisiimme vaan, enkä myöskään mansikoita, enkä tryffeleitä. Ai. Tosin olin katsomassa kaviariostoksilla, että miten meidän budjettimme, mutta ei vielä pysty taipumaan, mutta joten rakensin meille tänne 3 eri tavalla rakennettuja pieniä lohipalasia ja näistä meillä on ohjeet sitten nettisivuilla, jos joku haluaa sieltä katsoa, mutta myöskin, jos ei jaksa pukertaa, niin aivan hyvin kyllä sushikin toimii champagnen kanssa. Mutta hei, sopisiko, että tähän napostelun yhteyteen otetaan hieman rauhallisempi kappale, akustisen kitaran mestari Claude Siari. Se ei ehkä ole niin go-gouta, mutta tämä on mun mielestä kaunis kappale ja meillä Suomessa Tamara Lundi levytti tämän La Playan tai La Playan vuodelta 1964, miten se nyt lausutaan. Espanjahan tämä käsittääkseni on. Mutta loista biisi. Joo.
Vuorossa olisi seuraavaksi Playboys ja Same du Soir. Tämä Vince Taylorin taustabändi levytti jotain aivan hervottomia puujalkatvistejä. Ja sitten kun tässä on tämä Ranska-teema, niin tämä oli erittäin suosittu bändi Ranskassa. Mitäs sanoo? Aivan todella loistava valinta. Ja tämähän on Jyrki Hämäläinen, siis legendaarinen suosikin päätoimittaja, oli todella kova Vince Taylor ja muunkin ranskalaisen rock'n'rollin fani. Ja mulla oli aikoinaan kerrankin harvinainen Vince Taylorin platta, ja kun Hämäläinen kuuli levystä, niin hänen oli pakko saada se heti. Ja soitti minulle ja sovittiin summa ja mietin, että mitenköhän tämä kaveri tämän oikein hakee sitten, niin 20 minuutin päästä oli suosikin lähetti oven takana ja tuppo rahaa, ja hänen oli saatava se levy näin. Aivan. Mutta ei mitään, laita Playboysia päälle ja me lähdetään tässä ottamaan pienet kunnioitukset Jyrki Yräys Hämäläiselle. Kyllä. Kestäisikö ohjelma vielä yhtä ranskalaista kappaletta? No jos taso on ollut näin kova, niin aivan helposti. No niin, no sitä minäkin, että tässä olisi hieman erilainen ranskalainen bändi, Le Guitar, ja kappaleen nimi Galaxy, jota nämä jäbät myi yli 100 000 kappaletta silloin 60-luvulla. Että tässä on tämmöistä surfisävyä hieman. Kova luku silloin ja kova luku olisi vieläkin. Aivan.
No niin, meillähän alkaa olla ohjelma viimeistä kappaletta vaille valmis. Ja kyllä, me saamme lisää tietoa instruogogo.comin kautta, josta löytyy kaikista biiseistä, kaikesta ylimääräisestä tiedosta, esimerkiksi rinkeistä ja kaikesta tämmöisestä. Reseptejä, kaikkea tarpeellista. Kaikki tarpeellista löytyy sieltä ja tosiaan niin tämä on teidän kädessä, mitä tulee loppuun. Aivan, ja mä ajattelen, että loppuun laitetaan helsinkiläistä Dangermania, heidän parin vuoden takaiselta Meet the Dangerman-levyltä, John Barry Sevenin kitaristin Vic Flickin sävellys Zapata. Näihin säveliin. Näihin säveliin.